Terve! Ajattelin pikaisen videon tehdä semmosesta, mitä on joskus pyydetty. Eli puukon kautta veitsen teroitus. Mulla on tämmönen LT Wright Bushcrafteri. Tää on mulla vuosia ollut käytössä ja on päässyt melkoisen tylsäksi ja ei pure kyntejä. Tässä on vielä pieni valmistaja erhe kärkiosa tuosta tuonne kärkeen asti, niin tuo terä ei, se on niinku väärässä kulumassa. Niin koitetaanpas, saataisiko tää teräväksi. Teroitustyylejähän on monia, eli voi käyttää kiveä, voi käyttää hiomapaperia, jotkut käyttää timanttia, mitähän kaikkea muuta. Minulla on tommosia märkäkiviä ja tähän on olemassa näitä tämmösiä onpa vaikeeta. Eli tämmösiä, tää tuli ton teroituskiven mukana, niin tää antaa siis ton kuluma, kun se vie siihen kiveen päälle, niin 15 astetta. Mä nyt 20 astetta, 25 astetta suunnilleen pidän noissa käyttöpuukoissa. Ja tosiaan, tämä tapa ei välttämättä ole se oikea, mutta minusta se tärkeä on se, että se veitsi on terävä. Se on käyttökelepona. Ja veitsihän on hyvä pitää tahipuukko terävänä ihan sitä varten, että se on turvallisempi silloin. Elikkä terävällä puukolla kun vuolee, se vuoleminen on hillittyä, hallittua, ei tule niitä lipsahuksia. Eli jos se lipsahtaa ja se ei tarvii hirveän teräväkään olla kuin sijakin kolohaseen, niin on rumaa jälkeä. Ja tällä jos pikkusen sipaasee sitten terävänä, niin se haava on nätti. Eli se voi vaikka Jeesus-teipillä sulkea se haavan, niin paranee nopeasti. Mutta katsotaanpas. 10 minuuttia suunnilleen annan noiden kivien liota tossa. Katsotaan vähän, mitenkä minä sen teen sen terottamisen. No niin, eli lähdetään liikkeelle. Kivet on nyt veessä lionnut. Tää on 800 grittinen kivi. Eli sillä lähdetään liikkeelle. Jos olisi tosi tylsä puukko, niin ehkä joku 400. Tai jos oikein ihan pyöreä, niin sitten vaikka vielä karkeampi. Mutta mä uskoisin, että tää 800 riittää tähän nyt. Katsotaanpa, miten minä sen teen. Tämä korostan sitä, että tämän asian voi tehdä monella tavalla. Ei ole olemassa yhtä ainoata tapaa. Että se tärkeä on se, että jos se sun tyyli toimii, sä saat sillä veitsen teräväksi, niin se on silloin aivan oikea tyyli. Ja tästä nyt ei haluta mitään kirurgin veistä, vaan ihan terävyydessä oleva veitsi. Eli mulla on tämmöinen alusta, mihin kiinnitän tämä hiomakiveen. Ja tosiaan, jos katsotaan tästä kulumaa, käännetään vähän puhelinta. Eli tuossa on 90 astetta, tuossa on suunnilleen 45 astetta ja siitä suunnilleen puolet, eli 20-25 astetta. Niin siinä on hyvä teroituskuluma. Ja sitten vaan lähdetään, pidetään kuluma koko ajan samaan. Tämmöistä pitkää, rauhallista ei paineta kovaa, se kivi tekee sen työ ja vähän on kuivan tuntunut, täytyy vähän laittaa. Kivi tekee sen työ ja joillakin on tapana työntää eteenpäin, jotkut työntää näinpäin. Kumpi vaan toimii, jos sillä teräväksi veitse saat, niin se on ihan toimiva homma. Ja tämä veitsi on alun perin ollut konveksi. Eli terä on tällä lailla pyöreä, ei suora vaan pyöreä. Mutta minä olen tämän muokannut, kun se konveksin teroitus, sen pystyy vapaalla käydä tekemään, mutta se on vähän hankalaa. Ja tässäkin on monta tapaa, että jotkut tältä puolelta niin kauan, että tänne tulee niin sanottu purse, eli nousee. Mutta minä teen tämän tälleen vähän vapaasti, että noin. Sitten vaihdetaan puolta. Ja itselle tää on hankala. Mä oon aikaisemmin tehnyt niin kuin näin vetämällä, mutta oon koittanut opetella, että tää kivi kuluu tasaisesti. Tämähän pitää välillä sitten tasoittaa tää kivi semmoisella tasoituskiveellä. Tällä 800-asella mennään niin kauan, kunnes tää veitsi on terävä. Se tuntuu terävältä. Sitten siirrytään vähän hienompaa sitten. No niin, nyt on veelty välillä kiveä kostutelle. Ja sitä voi
sormenkynteen kokeilla. Jos se puraasee tuo terä, niin se on silloin terävä. Eli nyt veitsi pestää huolellisesti, kivi huuhellaa, laitetaan kuivumaan, siirrytään hienompaan kiveen. Eli sen takia pestään tämä veitsi siinä välissä, tai ei sitä nyt peste tarvii, mutta pestään kaikki irtoaineet, ettei tätä 800 gritin kiveä siirry siihen hienompaan. Eli sehän raapii sen pinnan sitten verille, jos tätä kiviainesta siirtyy siihen. Mutta vaihdetaanpas kiviin ja jatketaan touhua. Eli siinä on seuraava gritti, eli 3 tonninen. Ja tässä nyt pois välissä esimerkiksi tonnista käyttää. Ja sitten lähtee tietysti karkeammalla. Mutta mulla on nämä 2 kiveä, 800 ja toi 3 tonninen. Ja nämä minun veitset on pääosin niin aika pehmeitä terästä. Eli karkaisukovuus ei ole kovin kovaa, niin tällä kyllä hioo sitten. Tällä 3 tonnisellakin ihan hyvin. Ja tässä nyt tietysti tärkeää on se, että nyt pidetään sama kulma, mikä äsken oli. Ja varotaan, ettei ruveta pyöristämään sitä terää nyt enää. Sitten siitä ei tule terävä, jos se kovin pyöreiksi tulee. Katsotaanpa, onnistuuko homma. No niin, jatketaan. Eli veitsi on huuheltu. Huuhtaa vesi, mitä lisäilen tähän, niin on vaihdettu. Ettei siirry niitä karkeita kimpaleita tänne. Sitten vaan lähdetään samassa kulmassa. Ja tässä vaiheessa, kun tähän 3 tonniseen siirrytään, niin tuo veitsi joutaa olla silloin jo terävä, tuntua terävältä. Tämä ei niinkään terota, tämä enemmänkin kiivottaa sen terän. Ja näistähän on jotkut niin tarkkoja, että se on se kulma, se 22.5. No sillä nyt ei ole mitään merkitystä. Sanotaan, että 20-25, jopa 30. Ja sitten, jos on tosi laadukasta, kovaa terästä, niin se voi olla alle sen 20. Mutta itse en lähtisi mitään pehmosta hiiliteräspuukkoa kovin alle 20 viemään. Se on sitten niin ohkainen se terä, että ei kestä käyttöä. Tietysti jos jotain kalaa sillä käsittelee, niin siinä käytössähän se kyllä kestää. Mutta mitään tommosia bushcraft-juttuja, niin en lähtisi tekemään. Noin. Nyt on sillä 3 tonnisella pyyhkästy. Kärki ei edelleenkään. Mä en tiedä, tarkentaako tähän. Ei sitä tarkentaa. Ei se tarkenna. Mutta kärki on edelleenkin. Ei ole niin terävä kuin toivosi. Mutta se muodostuu pikkuhiljaa oikeanlaiset, kun aina vaan terotella. Nytte. Mulla on tässä nahkavyö. Tää on ihan nahkavyö. Jostakin löysin tän joskus. Ja tämmöstä tahnaa. Hierotaan tätä tahnaa tähän nahkavyöhön. Noin. Elikkä tää on semmoista hiomatahnaa. Ja sitten. Sen voi pitää pöydällä tai kiristää jotain vasten. Nyt lähdetään vetämään varovasti, rauhallisesti. Ja koitetaan pitää, että se kulma ei missään nimessä mene yli sen, mitä on terotettu. Koska sitten tästä terästä tulee aika pyöreä. Ei myöskään paineta apinan raivolla. Eli tommonen vaikka 5 kertaa tuolla noin päin ja sitten 5 kertaa näin päin. Eli tää nahkavyö, jos tänne on jäänyt mitään purse semmonen. Se on niinku tavallaan se terä vähän niinku näin. Niin se nyt oikaisee sen. Myöskin vähän hioo. Tuossa annetaan hioma tahnaa. Ja tässä kun veetään, niin pidetään loppuun asti tasaisena. Ei tehdä lopussa näin, koska silloin se pyöristää sen terän. Ja se on sitten vähän niinku voiveitsi sen jälkeen. Katsotaan, voihan se olla, että tästä ei tullut edes terävää. Se on vähän se terävyyskin, että kun toiset hakee semmoista tyyliin hiusta halkovaa, niin mä en tiedä, onko se kovin tärkeä sitten, että se on niin terävä. Ja jos se puuhun puree ja sillä kalaan perkaa, niin minun mielestä se on ihan riittävästi. Ja tosiaan ei paineta, ihan semmonen suunnilleen veitsen paino tossa vaan. Eli nyt on nahkavyöllä pyyhkästi ja tämähän voi kokeilla paperia. On terävä. Sitten tosiaan vanha kunno ajellaan karvat homma. Mä jo tosta vähän ajelin. Eli siitä kun lähdetään, niin se ajelee ihokarvat tuolla lailla. Eli se on ihan varmasti riittävän terävä retkeilijä varusteeksi. Ja tämä tosiaan, kun tämä on tällainen veitsi, tämä ei ole puukko. Tässä pitää tuo teräkulma hakea. Se nyt ei ole niin tarkkaa kuin jonkun teräkulma siihen, noin 20-25 astetta.
puukollahan sitten, mäpä saatan puukon, niin mä näytän. Eli puukossahan tuo erilainen, eli tuosta kun katsotaan, niin siinä on valmiina tuo. Eli se on niin kuin yksi palkoinen terä. Eli tässä kun terotetaan, eipä sormea vasta, niin tässä pidetään tämä sama mikä siinä onkin. Eli sen mukaan terotetaan. Tämähän on helppo tämä suora osa saada teräväksi, mutta sitten tämä täältä mulla on aina vaikeuksia tämän kanssa. Mä en tiedä mikä siinä on. Kai se on jotenkin, että sitä ei osaa pitää oikeassa kulmassa. Mutta semmoinen teroitusvinkki meikäläiseltä. Ja sanon sen verran, että nykyaikana ihmiset ei teroita puukkojaan tarpeeksi. Eli keittiöveitsethän pitäisi terottaa usein, että ne on teräviä ja turvallisia. Puukot pitäisi olla aina hyvässä terässä. No, tämmöiselle veitselle, jos tätä huoltaa usein, eli joka reissun jälkeen, tämä riittää, tämä nahkavyö. Eli kun tulee reissusta, huolellinen terän kuivaus, sen jälkeen pyyhitään tuohon nahkavyöhön. Voi vaikka öljytä, jos on hiiliterästä, ja sitten annetaan kuivua ja sitten tuppeen. Eli se on tärkeää. Tämä ei ole mitään ihmeellistä tuossa terottamisessa. Se on harjoittelua ja harjoittelua, niin kyllä se siitä lähtee. Ja tosiaan, jos on tosi tylsä veitsi kautta puukko, niin karkeata kiveä. Eli jopa 200, mutta sanotaan, että 400 kivi, niin sillä kun lähtee liikkeelle, kokeilee, että nyt rupeaa terää puremaan, sitten siirtyy aina hienompaan 800, tonniseen, 3 tonniseen, niin hyvä tulee. Ja näihin nahkavöihin, eli tämä on siis niin kuin nahkavyö, eli stroppi nimellä tunnetaan, niin näihin on vaikka minkä näköisiä tahnoja. Mä en ole niin hifistelijä, mä en tiedä mikä kritti tämä on, mutta se on semmoinen, mikä riittää mulle, kun sillä pyyhkäsee, niin se on ihan tarpeeksi hieno. Ei tarvii olla mikään peilikirkas sen teräjä. Ja se on oman näköinen ja sen tietää, miten terävä se on. Niin sillä on hyvä puuhata. Mutta terotahan ihmeessä veitses kautta puukkos. Lähde vaikka jollain moraalla liikkeelle, ne on edullisia. Ja suhteellisen helppo terottaa. Sitten kun homma onnistuu, niin sit voit ukin perintöpuukkoa ruveta terottelemaan. Ei muuta tällä kertaa. Moro!